Volker Pekker ja Taru Sahla tapasivat toisensa Irlannissa. Vuonna 2003 seurasi muutto Suomeen. Eräiden syntymäpäiväjuhlien jälkeen syksyllä 2005 Pekker heräsi sairaalassa tietämättä, miten oli sinne joutunut. Have an awful headache. Felt awful sick. Kävi ilmi, että mies oli hakattu ja potkittu taksijonossa. Aluksi paraneminen näytti sujuvan kohtuullisesti, mutta sitten alkoivat jalat mennä alta aina silloin tällöin. Kunnes pari vuotta sitten Pekker joutui pyörätuoliin. Vakuutuslääkärin lausunto Pekkerin tilasta oli lyhyt ja tyly. Hakijan oirekuva johtuu muusta syystä kuin vammasta. Mikä se muu syy on, se jäi selvittämättä.